on aina siellä Tattulin tiutossa. Syötin siellä viiniä ja leipää. Se oli semmonen leipä, jossa oli Jeesuksen ja ristin tuva. Siinä leivässä oli tuvattu Jeesus, oli siellä ristillä. No entäs sitten se viini? No se maistui ihan taljalle. Siksikö se siunataan? Ja se kuuluu lapsillekin. Niin. Tule mun kanssa leikkiä.